No niin, tervetuloa Suomi-Areena-keskusteluun. Jatkuu täällä Puuvillan puistossa. Satakunnan ammattikorkeakoulu järjestää keskustelun lahjakkaista lapsista. Syrjitäänkö lahjakkaita lapsia suomalaisessa peruskoulussa? Onko meidän kaikkein lahjakkaimmat syrjäytyneitä vaiko ei? Tästä keskustellaan tänään täällä ja meillä on paikalla viisi erityisasiantuntijaa aakkosjärjestyksessä tässä. Esittelen heidät. Meillä on Antti Alsela, johtaja LTC Otso Oy:stä. Hän on myös mensalainen ja lahjakkaat lapset on Mensan agendalla. Eli Mensa haluaa tätä asiaa viedä myös eteenpäin. Sitten meillä on Johanna Asplund, luokanopettaja, oppikirjan tekijä Veittijärve koulusta, Ylöjärveltä Tampereen läheltä. Sitten kansanedustaja Leena Harkimo, eduskunnan sivistysvaliokunnasta. Leena on myös Porin lyseolainen. Kättä ylös, jos on Porin lyseosta. No hyvä, muutamia löytyy. Ja sitten meillä on korkeinta akateemista osaamista edustamassa täällä akatemiaprofessori Erno Lehtinen Turun yliopiston kasvatustieteellisestä tiedekunnasta. Ja sitten on vielä Peter Westerbakka, valtava kotka, Mighty Eagle Roviosta. Eli tällaisella porukalla lähdetään liikkeelle. Tähän alkuun voisi ehkä todeta, että kun aihe on lahjakas lapsi, niin mitä se lahjakkuus tarkoittaa? Milloin lapsi on lahjakas? Me voidaan sanoa, että lapsi on lahjakas, jos hän hämmästyttää jollakin taidoillaan toistuvasti. Eli hämmästyttää jollakin taidoillaan. Se voi olla liikunnallista taitoa, visuaalista, kirjallista, kädetaitoja, sosiaalisia taitoja. Mitä tahansa, kunhan hämmästyttää toistuvasti. Lähdetään liikkeelle keskustelussa siitä, että viime vuonna julkaistiin peruskoulu 40 vuotta -kysely, jossa kysyttiin meidän peruskoulun opettajilta erilaisia asioita. Ja siellä yhtenä erittäin tärkeänä asiana nousi esiin, että meidän opettajat on sitä mieltä, että heillä ei ole tarpeeksi aikaa lahjakkaille lapsille. Ja heikoimmat vie kaiken ajan, ja mitä lahjakkaampi lapsi, sitä enemmän hän kärsii. Ja jos me katsotaan peruskoululakia, niin meidän peruskoululaissa lukee, että jokaisella suomalaisella lapsella on oikeus saada omaan tasonsa sopivaa opetusta. Johanna, onko Suomen peruskoulu tasa-arvoinen? Niin, iltapäivää kaikille. Aika pahan heitit hetikin mun alkuun. Mä en tähän absoluuttista totuutta pysty antamaan. Mielelläni sanoisin, että suomalainen peruskoulu on tasa-arvoinen. Mutta mä väitän, että jokainen opettaja ainakin tekee parhaansa sen suhteen, että se olisi tasa-arvoinen. Valitettavasti ryhmäkoot on sen verran suuria, että aika vaikea on minuutti minuutilta yhden aikuisen siellä jakaa tasapuolisesti huomiota jokaiselle lapselle. Jokainen opettaja tekee siinä varmasti parhaansa, mutta väitän, että lahjakkaat lapset ei välttämättä saa ihan sitä huomioon niin paljon kuin tarvitsisivat. Mutta joka tapauksessa lahjakkaille annetaan erityishuomioon myöskin suomalaisessa koulussa. Et se ei ihan näin ole, mitä sä sanoit, että kaikki aika menee heikoille. Mä en tähän väitteeseen en kyllä yhdy. Tai siis mä en sanonut, vaan nämä opettajat. Vaan se tutkimus, joo. Sanottiinko siellä, että kaikki aika menee heikoille? En nyt ihan muista, mutta valtaosa ajasta. Mä tässä haluaisin tuon lahjakkuuden määritelmän ensinnäkin aika varovaisesti vetää, koska lahjakas lapsi voi olla jossakin asiassa heikko. Ja niin sanottu erityislapsi, heikko lapsi, voi olla erityislahjakkuus jossakin asiassa. Eli aika vaikea on sitä sillä tavalla. Mä en halua karsinoida ainakaan omia oppilaitani mihinkään lokeron, että tässä on nämä lahjakkaat ja tässä on nämä heikot. Että hyvin varovainen on tämän terminologian kanssa.
okei, jatketaan Erno siitä järjestyksestä. Kun kysyit sitä, että onko suomalainen peruskoulu vielä tasa-arvoinen, niin noin maailmanlaajuisesti verrattuna, ellei tasa-arvoisin, niin ainakin yksi ihan tasa-arvoisimpia. Ja toisaalta se on tällä hetkellä kyllä niin kuin liukumassa kohti epätasa-arvoa, mutta ei ehkä juuri tästä syystä, mitä toit esiin, että lahjakkaita lapsia sorrettaisiin, vaan että meillä alueelliset erot alkaa kasvaa, ja se on se iso asia. Eli jos ihan rehellisiä ollaan, niin tämä lahjakkaiden lasten ongelma ei ole suomalaisen peruskoulun erityinen ongelma. Voidaan sanoa, että se on suomalaisen koulutusjärjestelmän ongelma kokonaisuudessa. Eli siellä yläpäässä meillä ei ole tarpeeksi otettu huomioon sitä, että meillä sitä korkeinta mahdollista asiantuntijuutta kehitettäisiin. Ja vielä sen verran jatkan, että itse asiassa peruskoulun tarkoituskin, silloin kun se luotiin, oli se, että opettajien aikaa suunnataan just sen tarpeen mukaan. Eli kellä on kaikkein eniten sitä ohjauksen tarvetta, niin heille sitä suunnataan kaikkein eniten. Ja se on kyllä aika hyvin toteutunut ja saanut maailmanlaajuisesti hyviä tuloksia aikaa. Joo, siitä on jonkin aikaa, kun itse käyn tuon peruskoulun, niin toi vaikea sanoa, tietysti omat lapset käy peruskoulua tällä hetkellä. Ja mun mielestä niin ihan, jos katsoo, niin mun mielestä vaikuttaa aika tasa-arvoiselta silleen kautta linjan. Että jos vertaa varsinkin, tullut aika paljon katsottu näitä kouluja muualla maailmassa viime aikoina. Ja kyllä me pärjätään niin kansainvälisessä vertailussa ihan jees. Että ei siinä mitään. Mut toi muuten niin mun mielestä niin just tämä koko tavallaan peruskoulu ja tällainen tietty niin tasapäistäminen ei välttämättä ole se, millä pärjätään niin kuin jatkossa. Et pitäisi pystyä vielä enemmän rohkaiseen niin kuin erilaisuuteen, ja se tietysti vaatii niin kuin opettajilta tosi paljon. Ja just tämä, että et niitä lahjakkuuksia on tosiaankin niin kuin tosi paljon erilaisia, ja se oli ihan hyvä määritelmä tässä, että jos pystyy toistuvasti hämmästyttämään, niin se on ihan hyvä niin kuin tällainen speksi sille, koska Se on mun mielestä myös tärkeää, että rohkaistaan tekee erilaisia juttuja ja sitten tuodaan niin kuin sitä kautta niitä erilaisia lahjakkuuksia esiin. Ja siinä varmasti niin voidaan niin kuin Suomessa parantaa. Niin kuin sanotaan, just yllytetään ja rohkaistaan tekee erilaisia asioita. Sen takia just valitsin tämän rohkeuspenkin tässä, että sitä rohkeutta tarvitaan. Ja minä täällä ilon penkillä totean, että tietyllä tavalla, totta kai niin kuin lakikin sanoo, että se tasa-arvo ja koulutus, opetus lapsille, niin se pitäisi tapahtua niin, että se tasa-arvo toteutuu siinä, että jokainen lapsi saa sen oman tasoisensa koulutuksen. On sitten sitä paljon apua tarvitseva tai sitten se lahjakas nuori ja lapsi, ja se tasa-arvo toteutuu niin kuin sitäkin kautta, mutta varmasti tämä nykyinen elämänmeno on sellaista, että tämä on hyvin haastavaa ja moninaista tietyllä tavalla. Me tunnistetaan paljon erilaisia tapoja oppia tänä päivänä, jotka tuo omat haasteensa siihen opettajan ajan käyttöön ja kaikkeen tähän. Tämä on jollakin tavalla tullut kovin semmoiseksi risaseksi tietyllä tavalla ja siinä mielessä haastavaa. Et siinä ajassa mukana pysyminen, niin kyllä se on iso haaste meille. Ja sitä kautta tietysti pitää kehittää sekä perusopetusta, lukiota, ammattikoulua ja koko järjestelmää, myös sitä huippuosaa. Tämä tämmöisenä lyhyenä tässä. Joo, mulle tuli ekana mieleen se, että tasa-arvoisuuttahan on monen tasosta. Eli tietysti jos nyt lähdetään vertaamaan noihin muihin valtioihin, niin jos siellä on lukutaitoisuus vaikka 30%, niin sehän on tasa-arvoa, että kaikilla on mahdollisuus oppia lukemaan ja kirjoittamaan. Jos nyt lähdetään siitä, tänään tulee myöhemmin ilmeisesti, toivottavasti PISA-kyselystä myös, mutta jos lähdetään siitä, että Suomi on ollut kärkipäässä, ja voidaan silloin olettaa, että meillä on täällä niin kuin perustaso on hoidettu ihan kärkiluokkaa, niin silloinhan voisi ajatella, että me voidaan tässä näin niin kuin arvohierarkiassa liikkua seuraavalle tasolle. Eli niin kuin palveluyhteiskuntakin on liikkumassa siihen, että on henkilökohtaista palvelua, niin olisi mahdollisuus myös koulussa saada vähän niin kuin henkilökohtaisempaa omaan erityislahjakkuuteen tai tämmöisiin taipumuksiin kohdistuvaa kannustusta. Ja ajatus, mikä itselle tuli mieleen, on se, että mä kävin 90-luvulla lukio ja se muuttui just luokattomaksi silloin. Ja
Että onko mahdollisesti niin kuin peruskoulu myös mahdollista muuttaa luokattomaksi siten, että kaikilla on se perustaso, mutta siinä vaiheessa, jos joku on matemaattisesti lahjakkaampi, niin totta, sulla on matemaattisia ryhmiä, siellä voi olla eri-ikäisiä oppilaita, ja sä pystyt menemään omaa tasoas pitkin silloin, ja motivoidut siihen sun lahjakkuuden alueeseen. Silloin sun niin kuin erikoisosaaminen kasvaa. Kaikilla olisi sama perusosaaminen, ja ihmiset pystyisi enemmän jo aikaisemmassa nuoremmassa vaiheessa niin painottamaan ja kehittymään siinä omassa lahjakkuusalueessaan. Tässä puheenjohtaja yritti vähän, tai juontaja yritti vähän saada irti enemmän heistä, mutta nyt näyttää siltä, että tämä asia on aika hyvin kunnossa sitten kuitenkin. Mutta meillähän on Suomessa vanha sanonta, että joka kuuseen kurkottaa, se katajaan kapsahtaa. Ja USA:ssa sitten taas sanotaan, en tarkoita, että kannattaa ottaa oppia siitä, mutta sanontana niin shoot for the moon, even if you miss, you land amongst the stars. Eli onko meillä kuitenkaan varaa meidän yhteiskunnassa näitä meidän lahjakkuuksia niin jättää huomioimatta? Koska he taas voi varmasti viedä eteenpäin asioita yhteiskunnassa ja taas sitä kautta auttaa niitä muitakin, vaikka koulussa lapsia. Niin onko meillä varaa tähän, Leena? No ei tietenkään, ei meillä pienenä kansana ole varaa sellaiseen, että kyllä niin kuin jokainen, niin kuin sanoi, niin pitäisi, ja tässä edellinenkin puhuja, niin ottaa se yksilönä nuori ja lapsi huomioon ja ne taidot ja pyrkiä silloin tukemaan häntä koulussa niiden taitojen niin kuin kehittämiseksi, mitkä hänellä on. Ja sitä kautta niin et kyllähän tästä tietysti, jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin isona haasteena on ensin tunnistaa se lahjakkuus, että mikä oikeasti on sitä lahjakkuutta, mikä on ahkeruutta ja muuta. Ja niin kuin todettu, mä uskoisin, että meillä on varmasti nuoria, joilla esimerkiksi on oppimisongelmia, mutta jotka voivat olla ihan huippulahjakkaita jossakin niin kuin omassa jutussaan. Ja se pitäisi silloin tunnistaa, että ei häntä voida silloin niin kuin ajatella heti, että tässä on nyt oppimisongelmainen nuori, että hän on syrjäytymisvaarassa ja muuta. Toki tietysti lahjakas nuorikin voi olla sitä. Ja tämä vaan osoittaa sen, kuinka hankala ja semmoinen niin kuin monisyinen asia on lahjakkuus voi olla, ja jokaisen oppilaan niin kuin huomioiminen. Se vaatii silloin opettajalta, se vaatii valtavasti koulutusta, se vaatii kokemusta, osaamista, tunnistaa se lapsi, vaatii yhteistyöstä opettajien välillä, että nähdään ja voidaan keskustella, että tässä on tämä lapset, mitä voidaan hänen eteensä tehdä niin kuin yhdessä eri oppiaineiden yhteydessä ja näin. Ja tosiaan niin se on niin kuin opettajan koulutus, se on myös rahakysymys, se on luokkakokokysymys. Monta on asiaa tässä ja tietysti sitä kautta monta mahdollisuutta. Mutta näitä pitää kehittää ja ne pitää niin kuin tunnistaa ja tunnustaa ja resurssoida. Joo, kyllä, eli just näin. Eli kyllähän niin kuin Suomen kilpailukyvynkin kannalta on tosi tärkeää, että löydetään ja kannustetaan nuorella ikää jo semmoisia ihmisiä, jotka sitten tulee erottautumaan ja nostamaan Suomenkin profiilia ja näkymään maailmalla. Näitähän nyt on muutamia esimerkkejä, ei tarvitse nyt alkaa tässä sitä sen enempää nostamaan, mutta jäin tuossa miettimään tuon Leenan kommentin jälkeen, että tässä on monessa yhteydessä tulee tämä isot luokkakoot, pienet koulut lakkaa, siirrytään isompiin kouluihin, niin sehän on just semmoinen, mikä mahdollistaisi sen, että sulla tulee semmoinen kriittinen massa siihen kouluun, että jos sanotaan, että vaikka 5% on jollain alueella lahjakkaita, niin periaatteessa pystyttäisiin jo riittävän isossa koulussa niin tarjoamaan niille kohdistetumpaa, vähän niin kuin edistyksellisempää opetusta. Että tavallaan en halua nyt mennä siihen, mitä ihmiset ensimmäisenä ajattelee, että no niin, sitten tulee joku eliittiluokka, koska eihän se mene niin vaan, kun lahjakkuutta on niin monenlaista, on just liikunnallista, musikaalista, luonnontieteellistä ja muuta. Vaan sä olet, että sulla olisi tarjolla semmoista, mikä sua kiinnostaa, missä olet lahjakas, niin semmoiseen kohdistunut niin kuin vapaa-valintainen periaatteessa, niin kuin luokattoman lukion tyylisesti, niin peruskouluun. Niin sen verran vaan niin kuin omasta kokemuksesta, että joo, olisi ihan jees, jos pystyttäisiin lisää sitä niin kuin valinnanvapautta ja näin, mutta että ihan niin kuin, tässä oli jo ihan sairaan vaikeaa saada omalle pojalle joku muu ekakieli kuin englanti.
Ja tässä tullaan just tähän, että okei, että kaikki on niin kuin suhteellista, mutta et tietysti jos lisätään sitä valinnanvapautta, niin se maksaa. Ja okei, kyllä välttämättä usko siihen, että okei, tehdään vain isompia yksiköitä ja sitten meillä on niin kuin mahdollisuus, että sekään ei ole niin kuin välttämättä aina hyvä. Mutta just tämä, että taas niin kuin sitä erilaisuutta ja yllyttää siihen, niin sitten musta jos joku haluaa opetella ja osaa niin kuin paremmin matikkaa, niin se on fine, tai sitten kieliä tai ihan mitä vaan. Että kyllä meidän pitäisi löytää niin kuin uusia malleja. Sekin on itse asiassa yksi, mitä niin kuin pitäisi just miettiä. Me ollaan Suomessa niin kuin hyvin rakentaa kaiken maailman rakennuksia ja uusia kouluja ja sitten näitä kuntiahan riittää ja sitten on kunnallistaloja ja kaikkea sitä infraa, niin sitä infraa on niin kuin ihan sairaasti. Jos katsoo niin kuin just vaikka meidän kouluja ja tämä on varmaan ihan niin kuin koko maassa, niin suurimman osa päivää ne on tyhjillä. Et meillä on niin kuin ihan mieletön määrä niin kuin tällaista tavallaan hukkarakentamis siinä mielessä, että me ei hyödynnetä näitä ja toi pitäisi rohkeammin uskaltaa niin kuin tehdä niin kuin uusia malleja, että voidaan yhdistää se koulu johonkin muuhun. No tietysti jossain liikunnassa niin tämähän on ihan niin itse asiassa selvä, että se on ihan älytöntä, että jokaisessa koulussa on joku pieni tällainen jumppasali, missä ei voi harrastaa oikein mitään. Sen sijaan, että meillä voisi olla isompia, parempia yhteiskäytössä. Ja just tällaisia, että voidaan tehdä jotain, ollaan ihan uusia setappeja, jotka on niin kuin jaettuna vaikka 10 koulun välillä. Nyt alkaa olemaan katsonut mitä paljon nyt Suomessa, mutta et mitä nyt tuolla muissa Pohjoismaissa tullut vastaan, että ihan tällaisia koulurakennuksia, missä ei ole huoneita. Ja sitten vaan niin kuin nämä luokat tai nämä ryhmät, mitä nyt onkaan, niin ne kokoontuu vaan sinne jonkun opettajan ympärille ja sitten opetetaan vaikka espanjaa tai matikkaa tai mikä nyt sattuu olemaan agendassa. Että ihan, kyllä nyt Suomessa on aikaisemmin uskallettu, niin kuin just joku peruskoulu, niin ihan jees, mutta nyt voitaisiin keksiä sitten se seuraava kova juttu, ettei jäädä niin kuin näihin PISA ja muiden niin kuin tulosten niin kuin tavallaan tulee makaamaan, vaan kyllä meidän pitää kehittää näitä juttuja ja tehdä vielä paremmin jatkossa. Ja, tämä on tärkeä pointti, tämä pienen kansakunnan erityinen tilanne, että meidän täytyy varmistaa, että pystytään todellakin niin kuin löytämään kaikki se potentiaali, joka tässä kansassa on, ja mahdollistamaan jokaiselle sitten sellainen hyvä etenemisen tie. Ja nyt toistaiseksi ainakin näyttää siltä, että tämmöinen suhteellisen yhtenäinen alkuvaiheen koulutus on tuonut tässä suhteessa parhaan tuloksen, koska se ei kärsi ketään sitten aikaisessa vaiheessa pois siitä. Ja tämä liittyy siihen myöhemmin korkeatasoiseen tekemiseen, osaamiseen, innovaation, luovuuteen liittyvän kehityksen niin kuin varhaisiin vaiheisiin. Että sitä on kamalan vaikea ennustaa. Kaikki tämmöiset yritykset testata jotakin ja sitten sanoa, että nyt myöhemmin se toteutuisi, niin ne on enemmän tai vähemmän ongelmallisia, että erityinen suuntautuneisuus, erityinen lahjakkuus, se niin kuin kasvaa vähitellen ja se tulee, tai joskus se pumpahtaa nopeasti ulos, mutta sitä on mahdoton sanoa, missä elämänvaiheessa se tapahtuu, jolloin varmimpaan tulokseen päästään siihen, kun huolehditaan siitä, ettei kukaan putoa kelkasta liian aikaisen. Mutta sitten tämä joustavuus, mitä tässä on tuotu esille, niin se on ilman muuta tärkeä asia. Meillä on ollut suomalaisessa koululaitoksessa aikaisemmin sellaisia malleja, jotka on toimineet tässä suhteessa aika hyvin. Esimerkiksi silloin, kun oli vähän enemmän resursseja, niin meillä oli varsin rikasta kerhotoimintaa. Oli luonnontieteellistä kerhoa, matematiikkakerhoa, taidekulttuurikerhoja. Ja niiden kautta oli mahdollista niin kuin aika järjestäytyneesti samanaikaisesti, kun vastattiin siitä, että koko porukka pysyi mukana, niin sitten avata mahdollisuuksia, ammattimaisesti ohjattuja mahdollisuuksia mennä hyvinkin syvälle asioista. Mutta tästä nyt on valitettavasti jotenkin niin kuin rahat hävinneet. En tiedä, nyt tarvittaisiin ehkä sekä julkista panostusta, mutta yksityistä sponsorointia myöskin tähän puoleen, että saatais jälleen niin kuin luotu tämmöinen rikas kerhotoiminta. Joo, mikä on kasvattajan perustehtävä, mitä mä ainakin niin kuin punaisena lankana omassa työssä luokanopettajana ajattelen, niin lapsen semmoisen eheän minäkuvan muodostuminen. Ja se tietysti liittyy tähän lahjakkuuteen, mutta ajattelen niin, että se on semmoinen kivijalka, joka koostuu aika monesta osiosta. Ja kun on erityislahjakas lapsi, niin hänellä voi olla jossakin osa-alueella sitten taas sellaisia asioita, missä hän tarvitsee lisätukea ja lisäapua. Mä oon vähän surullinen siitä ajatuksesta, että jos me
kauhean aikaisin erikoistutaan johonkin ja lapselle tavallaan luodaan semmoinen oletusarvo, että sä oot jotakin ja suljetaan joitakin ovia siinä kohtaa, niin se voi olla jossakin, vaan mä oon itse tehnyt aikanaan gradun lahjakkuudesta Kari Uusikylän ohjauksessa ja siinä vahvastikin tuli ilmi sellainen asia, että jollain lailla lahjakkaat lapset oli kokeneet kyllä, tai nykyiset jo aikuiset, kokeneet koululaitoksessa, että heitä ei ollut tuettu tarpeeksi. Mutta myöskin, että he olisivat ehkä kaivannut sellaista yleistä minän pönkitystä, yleistä rohkaisua, yleistä hyväksymistä. Ja sen mä näen niin kuin vielä tärkeämpänä kuin sen, että opettaja hopeatarjottimella tarjoilee, että tässä on sinulle lahjakkuutesi kehittämiseen. Et jotenkin en alleviivaisi sitä, että erityinen jonkun osa-alueen tuki pelkästään, vaan sillä tavalla, että opettajalle tarjottaisiin riittävät resurssit huomioida jokainen lapsi yksilönä ja ne hänen omat tarpeet, oli se sitten sosiaalisella alueella tai sitten jollakin oppimisen alueella. Joo, siis mun mielestä ihan samaa mieltä just tosta, että ei tarvi eriyttää näitä. Että se on ihan, että saa sen peruskoulutuksen ja kaiken tämän, se on ihan jees. Mutta sitten just tämä, että oikeasti rohkaistaan kaikkia lapsia oikeasti tekee erilaisia juttuja. Että siinä niinku just tämä, että ei, niinku, ei tehdä sellaista, että hei, että kaikki niinku, että paras, että oot niinku osa sitä ikään kuin massaa, vaan siis just tämä, että tehkää erilaisia juttuja ja sitten vähän kiinnostuksen mukaan ja rohkaistaan, että enemmän niinku tällaisia jokapäiväisiä taitoja ja just, että rakennetaan niinku sellainen vahva usko siihen, että totta kai niinku osaa mitä tahansa, eikä niin, että joo, et ei kannata niinku liian korkealle kurkottaa, niin sitten taas niinku kapsahtaa. Että just nämä niinku suomalaiset sanalaskut, niin siitä voitaisiin niinku aloittaa, että muutetaan niitä ja unohdetaan niinku nämä, koska ne on niinku oikeasti niinku ihan surkeita. Että siis ei niinku mitään niinku roolimalleja. Et se oli ihan, mä olin just jossain tilaisuudessa just tuolla Helsingissä, sitten oli just tällainen, joku tällainen niinku, oliko se joku tällainen, että Herran pelko on niin kuin kaiken hyvän alku tai joku tällainen, niin kuin sitten mä katsoin, että great, että jos meillä on tällaisia niin kuin juttuja maalattu seinille, niin toi voisi maalata jotain muuta. Että kyllä meidän niin kuin pitää rohkaista kaikkia. Se on ihan niin kuin älyttömän tärkeää, että lapset oppii tähän, että niin kuin voi tehdä asioita, eikä just tällä, että heti niin kuin vaan, että kuka sä kuvittelet olevas. Koska kyllä me tarvitaan, niin kuin, ja jos me saadaan tällainen ympäristö, että niin kuin uskaltaa olla oma itsensä, uskaltaa tehdä, niin silloin me ollaan jo voitettu niin kuin iso osa tätä juttua, koska kyllä, sitten niin kuin lapset nykyään niin kuin aina, niin kyllä ne oppii. Ja sitten tietysti vielä ehkä tähän niin kuin opettamiseen tähän niin peruskoulun puolellakin, niin se on mun mielestä huolestuttavaa, vaikka nyt ei tämä mitään välineurheilua, mutta on sen tosi huolestuttavaa, että lapsilla nykyään himassa paljon paremmat välineet siis sille yleensä kuin mitä kouluissa. Siinä niin kuin tulee niin kuin tietty ristiriita, että kyllä pitäisi oppia niin kuin siihen tavallaan oikeaan elämään, eikä niin kuin ihan niin kuin, että okei, joissain kouluissa paremmin ja tässä tullaan niin kuin tähän niin myös, että on eriarvoisuutta, mutta kyllähän niin kuin meidän pitää unohtaa niin kuin ne PISA-tutkimukset ja katsoa, niin kuin, että hei, että miten me pärjätään jatkossa, koska ei meidän koulu todellakaan, ei ole lähelläkään kärkeä, jos me katsotaan, miten me hyödynnetään uusia palveluita, tekniikkaa, niin me ollaan kaukana niin kuin maailmakärjestä. No niin, Leenalta vielä kommentti. No ihan tähän viimeiseen, niin toi on semmoinen asia, jota ehdottomasti pitää viedä eteenpäin ja pyritään viemään eteenpäin se, että meillä niin kuin tietotekniikka ja nämä tekniikka ylipäätänsä, että se olisi hyödynnettävissä laajemmin. Et nyt se tilanne on se, että meillä on kuntia, joissa on todella hyvin hoidettu, meillä on kuntia, joissa on ehkä koululla 1-2 hassua tietokonetta ja näin ollen. Et siinä on iso mahdollisuus. Meillä sivistys- ja tiedejaosto eduskunnasta niin vieraili Soulissa, Etelä-Koreassa vuosi sitten keväällä ja siellä oli lapsilla tabletit koulukirjana. Ja se oli ihan loistavaa, mutta siellä taas se opetus on hyvin niin kuin ylhäältä annettua. Hyvin siellä on miesopettaja pääsääntöisesti puku päällä.
ja lapset on todella niin kuin tikkuna siellä rivissä ja näin. Eli toisin sanoen meillä pedagogiikka toimii, meillä on tekniikka ihan haussa pääsääntöisesti, voidaan sanoa, että se on se yksi eriarvoistava tekijä, mutta että siinä on meillä paljon tekemistä, pyritään viemään sitä vahvasti eteenpäin. Mut mun mielestä ei tarvitse mennä edes sen pidemmällä, kun menee katsoa, mitä ne tekee Virossa. Niin mun mielestä niin toi, et se on niinku ihan, että me ollaan niinku kaukana siitä, että jos me oltaisiin edes Viron tasolla, niin mä olisin niinku tosi tyytyväinen. Tämä on mielenkiintoinen kysymys sen vuoksi, että me oltiin 90-luvun lopulla ihan niinku maailman kärjessä teknologian käytössä koulutuksessa, ja sitten tapahtui jotakin. Ja se jotakin on osittain sitä, että se ei oikein niinku sopinut opettajien käteen, tämä teknologia. Ja siinä ei sitten niin kuin näitä innovaatioita sitten kehitetty ihan riittävästi niiden, sen koulun ehdoin ja sen opetuksen ehdoin. Että se tuli enemmän niin kuin täältä niin kuin insinööripuolelta, se mitä, minkälaista teknologiaa, millä tavalla käytettävää teknologiaa kouluihin vietiin. Nyt on ehkä uuden aloituksen paikka. No, sen verran voin tähän nyt oppikirjan tekijänä sanoa, että se uusi aalto on tulossa, että sähköiset oppimateriaalit syöksyy, ne on tekeillä kouluihin, mutta että se käyttöönotto tietysti ja opettajien kouluttaminen kaiken tämmöisen käyttämiseen niin vaatii sitten resursseja. Mä arkipäivän kokemuksen sanon yhden ihan semmoisen luokkahuone pienen tuokiokuvan, että itse opettajana kun haluan noudattaa lakia, joka edellyttää minua antamaan jokaiselle lapselle oman tasosta opetusta, niin mä oon alakoulun opettaja. Mulla oli mietittynä kerran 3 tasoisia juttuja omalle luokalle, niin siinä mä ajattelin, että mä ryhmittelen heidät. Niin en sanonut mitenkään tietenkään, että täällä on nämä vaikeimmat jutut ja täällä on nämä helpommat jutut, mutta tein ison työn siinä ja ryhmittelin ja lapset alkoi tehdä. Ja sitten mä huomasin, että kun mä siinä kävin juuri niin kuin Kimmo sanoi, että mä niitä heikompia tai itse mielessäni ajattelin, että tämä ryhmä tarvitsee eniten minua, niin niiden muiden ryhmien lapset sieltä koko ajan, että kuikuin, että mitä tuolla tapahtuu. Ja mä jossain vaiheessa ymmärsin, että heillä on valtava aikuisen nälkä. Että, ja myös ryhmässä olemisen nälkä. Eli lapset haluaa kuulua siihen ryhmään, siihen luokkaryhmään, jossa he on. Ja sitten toinen on se, että lapsi nauttii myös sen tekemisestä, mikä on hänelle helppoa. Että mulla on ollut superlahjakkaita esimerkiksi matemaattisesti lapsia, ja mä oon sitten pyrkinyt erittämään ylöspäin sillä tavalla, että et etsinyt haastavia juttuja ja yhdessä heidän kanssa miettinyt niitä. Ja sitten jossain vaiheessa niin yksi poika sanoi mulle, että ope, mä en jaksa koko ajan näitä haasteellisia tehtäviä. Eikö me voitaisiin tehdä niitä, missä mä oon hyvä? Niin jollain lailla se kertoi mulle siitä, että koulu saa välillä olla myös sellainen, että tässä tehdään tavallisia asioita yhdessä. Ja he haluaa myös tehdä niitä, mitä toisetkin tekee. Se ei poissulje tietenkään sitä, että mä annan sitten sitä, mikä tukee sitä erityislahjakkuutta. Mutta aikamoisessa ristipaineessa opettaja siinä painii, että yrittää täyttää yhtä aikaa vanhempien odotuksia, lakipykäliä ja lasten tarpeita ja niillä resursseilla, mitä on. Että mulla on parhaimmillaan ollut 28 neljäsluokkalaista ja minä yksin siellä. Että ei se ihan helppoa ole, ja sitten kun koko ajan tuntuu, että sitä vaatimustasoa nostetaan ulkopuolelta. Okei, hyvinhän tämä näyttää menevä tämä keskustelu. Otetaan toinen tulokulma tähän. Meillähän ei koulussa pelkästään opita niitä asioita, mitä opetetaan, vaan opitaan myös tulemaan toimeen muiden kanssa, saamaan ystäviä, kuuntelemaan, keskustelemaan, riitelemään ja sopimaan niistä riitelemisestä, sietämään muita ynnä muuta. Tällaisia asioita, mitä me tarvitaan työelämässä. Mutta sitten, kun katsotaan ehkä kokeita, niin aika paljon ulkoa lukemista, mitä tarvii meidän koulussa tehdä. Ja tulee mieleen sellainen yhden tutun lapsen vastaus yhteen tehtävään, kun kysyttiin, että mitä kettu syö. Ja siinä oli 5 viivaa, joka tarkoittaa, että sun pitää siis ilmeisimmin 5 muistaa. No, tämä lapsi ei tietystikään muistanut, niin hän vastasi, että mustia jäniksiä, valkoisia jäniksiä, harmaita jäniksiä, ruskeita jäniksiä ja sitten vielä vihreitä jäniksiä, jos sellainen tulee vastaan. Mutta siitä tuli vain 1 piste. Mutta ehkä siitäkin olisi voinut antaa
enemmän kuin yhden pisteen. Siitä olisi voinut antaa leiman, ne on aika persoja niille leimoille ja tarroille. Joo, mutta tää, jos puhutaan näistä taidoista, että miten tulee toimeen muiden ihmisten kanssa ja sitten ehkä ei niin paljon sitä ulkoa lukemista, niin täältä vaikka Antti ja Peter on sitä mieltä, että ei siellä yrityselämässä välttämättä sitten tarvita niitä ulkoa lukutaitoja, vaan ehkä sitä kekseliäisyyttä ja sitten myös tuo pitää tulla toimeen muiden ihmisten kanssa. Niin, no mun mielestä on ihan hyvä, jos niin kun lähtee siitä, että lähtee metsästää niitä vihreitä jäniksiä, niin sehän on tosi jees, että ainakin vähän erilaisia juttuja ja siinä on jo hyvin niin kuin mielikuvitusta. Ja itse asiassa niin kuin, mun mielestä just tämä, että pitää ensin just oppia oppimaan. Ja sitä paljon Suomessa niin kuin tehdään. Ja just tällainen niin kuin ulkoluku ja kaikki tällainen, että kyllähän nämä lapsetkin osaa googlata ja löytää mitä vaan. Että siinä mielessä niin kuin just, että opitaan niin kuin, miten näitä tehdään. Ja sitten just tavallaan tämä, että osataan toimia sitten, kun siellä yrityselämässä tulee se vihreä jänis vastaan, niin saadaan se kiinni eikä päästä sitä karkuun. Just tämän tyyppisiä taitoja. Mun mielestä niin kuin siinä niin meidän pitää uskaltaa niin kuin Suomessa uudistaa näitä niin kuin peruskouluja ja muuta niin paljon niin kuin tavallaan tiiviimmässä sykkeessä kuin että okei, että tiedä edes mitä monen vuoden välein, mutta just kuulin, että peruskoulu tavallaan just mietitty uusiksi, että aletaan niin kuin sitten, että se kestää sitten, olisiko Suomessakin nämä 5-vuotisplanit, en tiedä vai onko se 10, mutta anyway, niin on just, että kyllä meidän pitää niin kuin nyt, kun maailma muuttuu koko ajan nopeammin, niin sitten myös koulun pitää vastata siihen. Ja myös ihan niin kuin peruskoulussa. Ja mun mielestä se digga, niin kuin miten Virossa tietysti lähti niin kuin puhtaalta pöydältä, mutta voitaisiin aloittaa Suomessakin niin kuin kielteopiskelu niin suurin piirtein niin kuin ekalla tai jopa niin kuin ennen ekaluokkaa, koska kaikki, joilla lapsia, tietää, että lapset oppii kieliä ihan niin kuin sairaan helposti. Ja sitten se on ihan niin kuin hukkakäyttöä, että se joudut odottaa monta vuotta ennen kuin saa aloittaa niin kuin kielteopiskelut. Et me voitaisiin tehdä niin kuin paljon tällaisia liikkeitä. Ja sitten just katsoa, että miksei esimerkiksi ekalla luokalla, jos joku haluaa alkaa opettelee Kiinaa tai Venäjää silloin, niin se olisi ihan jees. Et niin kuin just tämän tyyppisiä juttuja, niin kyllä meidän pitää pystyä paljon nopeammin vastaan niin kuin siihen, että maailma vähän muuttuu tuossa ympärillä ja ei kannata niin kuin jäädä tulemaan makaamaan. Tai ei voida, ei ole niin kuin varaa siihen. No joo, tätä osittain samaa mieltä Peterin kanssa, mutta että toki tärkeää on ymmärtää se, että erilaisia ihmisiä tarvitaan ja kaikkien ei tarvi olla semmoisia, jotka nauttii sosiaalisista tilanteista ja tulee hyvin toimeen ihmisten kanssa. Et totta kai nykypäivän esimerkiksi otetaan niin konttorityö, niin se on pitkälti avokonttorityötä ja siellä täytyy oikeasti sietää niitä ihmisiä ja tulla toimeen niiden kanssa eikä riidellä ja huomioida ne kaikki muut ihmiset. Ja se on tosi tärkeä, koska muuten sä et pärjää semmoisessa työympäristössä. Mutta toki niitä on tietysti sitten vaihtoehtoja. Jos on semmoinen ihminen, että haluaa tehdä itse, on lahjakkuus on vaikka jollain optimointialueella. Viittasin Kimmoon tässä, kun hän on sosiaalisesti kyllä lahjakas, mutta tämmöinen optimointi-ihminen. Niin, tietynlaista työtähän voi tehdä vaikka itsekseen, vaikka kotoa. Toki täytyy ymmärtää ne ympäristön normit, miten kuuluu käyttäytyä. Ja ne on hyvä tulla siellä lapsuusaikana ja koulussa ja ymmärtää se, miten kuuluu toimia. Mutta se, että pitääkö niitä erityisesti sitten joka ihmiselle. Mä ymmärsin nyt Kimon kysymyksen asettelusta, että on kysymys siitä, pitäisikö koulussa enemmän esimerkiksi harjoitella väittelytaitoa tai tämän tyyppistä. Niin semmoiset, jotka on siitä kiinnostunut, niin niille pitäisi olla semmoinen mahdollisuus. Se voisi olla semmoinen kerho, mitä Erno esimerkiksi tuossa nosti esille, että kerhotoiminta oli aikanaan enemmän. Mutta sitten ne, jotka ei ole semmoista kiinnostuneita, niin ne voi keskittyä johonkin muuhun kiinnostuksen alueeseensa. Eli idea on se, että jos se lapsi löytää jostain motivaatio, niin sen pitäisi päästä siinä kehittymään, mun mielestä. Joo, kiitos. Tuli mieleeni, Liisa Keltikangas-Järvinen on puhunut paljon lasten persoonallisuuksista, ja jolloin sitten tulee just tämmöinen sosiaalisesti hyvinkin aktiivinen lapsi ja ulospäin suuntautunut. Ja sitten toisena, ääripäänä ikään kuin ujo lapsi, joka välttämättä ei todellakaan halua
olla mukana väittelyissä tai muuta, vaan päinvastoin se on hänelle kammotus ja koulu voi muutenkin olla aika kauhea paikka. Et tietyllä tavalla tämä on, myös lapsen persoonallisuus on yksi sellainen asia, joka varmasti haastaa paljon ja jonka parissa opettajalla varmasti menee myös sitä aikaa tunnistaa se, että millä tavalla tämän lapsen kanssa edetään ihan jo tällaisista syistä. Ne on huomattavan tärkeitä asioita, josta sitten myös mietitään työelämää. Et joka ainut työhakemus alkaa olen sosiaalisesti ulospäin suuntautunut, et cetera. Tuskin kukaan laittaa työhakemukseen, että olen ujo ja vetäytyvä. Joo, Erno, ennen kuin kommentoit, niin voisit samalla tätä ulkoa lukemista, että kun järjestetään uskonnokoja, pitää muistaa, siellä on 5 viivaa, sitten kun on maantiedon, niin sama juttu, siellä voi olla 4 jossakin kohtaa, sitten on historia ja biologia ja niin edelleen, että harrastetaan tätä, kenellä on paras muisti. Johannalla oli tähän tämä, että 1 piste ja leima. Mä väliin tuikkaan sen verran, että arviointi on opettajan työn vaikein osa ja tavoitteet on aikamoiset, ne oppimistavoitteet. Kaikesta täytyy tehdä jonkunlaiset normit ja pisteytykset ja se on hirveän vaikeaa. Ja tämä on oikeastaan mun mieliteemoja, varsinkin tuolta varhaisemmalta vaiheelta, koska silloin kun peruskoulua rakennettiin, niin se oli oikeastaan aika äärimmilleen sellaista, että se oli niin kuin hyvin täsmällisesti pieniin palasiin jaotettu oppisisältöjä ja sitten niitä testattiin hyvin semmoisilla niin kuin pienillä tarkoilla kysymyksillä ja se oli aika lailla semmoiseen ulkoon muistamiseen perustuvaa. Sitten siitä käytiin tuossa 80-luvun lopulla, 90-luvulla aika voimakas semmoinen keskustelu Suomessa ja suomalaisessa koululaitoksessa siitä, että mikä oikeastaan oppimisessa on olennaista. Ja niin kuin suuntauduttiin selvästi enemmän tämmöiseen niin kuin ymmärtävään, laaja-alaisempaan oppimiseen. Mutta nyt ehkä viime aikoina on tultu pikkusen takaisinpäin sen vuoksi, kun nämä muut ongelmat koulussa on lisääntyneet ja opettaja on vähän niin kuin vaikeuksissa. Se on opettajalle helpompaa, kun on näitä valmiiksi strukturoituja kirjoja, valmiiksi strukturoituja kokeita ja se on niin kuin hyvin semmoista selväpiirteistä ja mekaanista. Valitettavasti se ei ole kyllä oppimisen kannalta ideaalista. Eli kyllä meidän pitäisi muita ratkaisuja löytää sen koulun hallinnan mahdollistamiseen kuin mennä tässä oppimisessa ikään kuin taaksepäin ja tuomalla sitä semmoista mekaanista ulkolukua. Eli kyllä me tarvitaan ihan toisen tasoista lukemista. Mutta nyt puhuttiin siitä sosiaalisuudesta. Ja se on äärimmäisen tärkeä asia, että lapset kokee sen kuuluvuutta sosiaaliseen ryhmään ja saavat semmoisen niin kuin turvallisen sosiaalisen yhteisön. Varsinkin nykyisin, kun osa kodeista ei sitä sosiaalista turvaa lapsille anna, niin se oma luokka, se oma opettaja alaluokilla varsinkin on äärimmäisen merkittävä. Ja tämä on yksi semmoinen rajoittava tekijä sillä muuten houkuttelevalla ajatuksella, jonka Antti toi esille, että mentäisiin myöskin peruskoulutasolla semmoisen luokattavan lukion suuntaan. Se niin kuin olisi ratkaisu monenlaiseen ongelmaan juuri tämän valinnan vapauden lisäämisessä ja tämmöisen niin kuin yksilöllisten erojen huomioon ottamisessa. Mutta siinä on suuri riski juuri tämän niin kuin sosiaalisen ryhmän ulkopuolelle putoamisesta. En mä tiedä, mikä niin kuin ratkaisu tuo, mutta just kuuntelee, niin toi on ihan väärä suunta tuossa opetuksessa, jos mennään tällaiset. Ja okei, ymmärrän, että halutaan helpottaa opettajien työtä, mutta eikö siihen voisi keksiä jotain niin kuin järkevämpiä malleja. Et se tietysti, että opettajat on ihan avainasemassa tässä, niin voisiko sitten vaikka lyhentää tuntien kestoa tai jotain? Mä jotenkin toi, että yritetään helpottaa opettajien työtä. Mä jotenkin näen sen sillä tavalla, että se arvioinnin, se, että me annetaan väliarviointia ja lukuvuosiarviointia ja vanhemmat odottaa sitä, että minkä numeron minun lapseni nyt saa tästä oppiaineesta, niin sitä täytyy jollakin tavalla mitata. Ja se on joskus ajattelen, tai aika useinkin ajattelen, että tämä on ihan turhaa. Että miksi mun täytyy normittaa tämän lapsen osaaminen? Eikö ole tärkeintä, että me opetellaan ja opitaan täällä? Mutta mä ymmärrän sen, että siitä on hyvä jäädä joku dokumentti. Ja ne kokeet ja nämä on sitä varten, että sitten katsotaan. Mutta on samaa mieltä, että ulko-oppimisessa ei ole mitään järkeä. Omien lasten kohdalla sitä kotona tehneenä ja niitä kokeita korjanneena. Ja sitten omia kokeita tehneenä oppikirjoihin ja sitten itse luokassa yrittäneenä. Se on tosi haastavaa mitata sitä oppimista. Okei. Meillä on kuitenkin 3. luokalta alkaen niin
meillä on tällaisia erityisluokkia. Meillä on mahdollista mennä valita musiikkiluokka, liikuntaluokka, kuvataideluokka ja niin edelleen. Mutta sitten tällaisissa vähän kognitiivisimmissa asioissa, jos puhutaan vaikka luonnontieteistä, niin sellaisia ei ole. Miksei? No toi oli alun alkaen, sä olit mulle suunnannut tuon kysymyksen. Mä joudun heti toteamaan, että kyllä niitä on. Eli suuremmissa kaupungeissa meillä on esimerkiksi matematiikkaluokkia, meillä on luonnontiedepainotteisia luokkia. Tosin niitä on aika vähän, että ei se ole oikeastaan ratkaisu siinä määrin tähän ongelmaan, mitä mainitsin. Mutta mä näen, että se on niin kuin pieni pulma meillä, että me haetaan tämän tyyppisiä organisatorisia ratkaisuja, että meillä tulee niitä kieliluokkia, musiikkiluokkia, taideluokkia, kun sen sijaan pitäisi löytää ehkä sellainen ratkaisu, että me pystyttäisiin pedagogisesti pääsemään eteenpäin sillä tavalla, että siellä olisi niin kuin sitä joustavuutta jo sen tavallisen luokan sisällä riittävästi ja sitten niitä ehkä juuri sen varsinaisen koulutyön ulkopuolella mahdollisimman hyvin organisoituja ja tuettuja mahdollisuuksia sitten erikoistua. Meillä on nyt hyviä esimerkkejä taas siellä, missä niin kuin sattumalta on resursseja vähän enemmän, esimerkiksi erinomaisesti toimivista matematiikkakerhoista, jossa on tullut niin kuin aivan valtava innostus oppilaille niin kuin mennä matematiikassa paljon pidemmälle kuin mitä siinä kouluopetussuunnitelmassa mennään tai kouluoppimateriaaleja tai oppikirjoissa mennään. Eikä se koske ainoastaan niitä oppilaita, jotka jollakin matemaattisilla testeillä mitattuna olisi ollut erityisen lahjakkaita, vaan kaikilla lapsilla, jos he tulee tämmöinen vahva orientaatio, niin heillä on valtavat mahdollisuudet mennä hyvin pitkälle erilaisissa asioissa. Eli kyllä tämän tyyppistä joustavuutta varmasti just tarvitaan, tämmöiset raskaat erityiset organisaatioratkaisut, jossa sitten siirrytään toiseen kouluun esimerkiksi, niin ne on vähän arveluttavia, että pitäisi löytää muita ratkaisuja. Eli pitäisikö nämä taitoaineissakin purkaa? No, en mä nyt lähtisi niitä purkamaan, kun niillä on niin vakiintunut oma historiansa, mutta ei nyt kauheasti pitäisi sitä suuntaa jatkaa. Että olisi yksittäin tietyissä kouluissa, tyypillisesti kaupungin keskustakouluissa, jotka se on vähän eliittileiman, on sitten näitä erityisluokkia. Kyllä sitä resurssia pitäisi saada sinne kaikkiin kouluihin, että sieltä pystytään tekemään mahdollisimman kiinnostavaa hyvää ohjelmaa. Ennen kuin Anna-Leenalle niin katsoi tätä peruskoulu 40 vuotta kyselyä, niin tämän mukaan oppimistulokset on heikentynyt kuluneen vuosikymmenen aikana ja pudotusta on tullut erityisesti matematiikassa noin numeron verran. Tämä on aika hälyttävää kuitenkin, ja ylipäätään luonnontieteissä, ja sama näkyy kuulemma myös äidinkielessä. Eli ehkä sellaisissa, jos ajatellaan matematiikkaa ja äidinkieltä, niin kaikki tarvitsisi niitä, ja niissä me mennään alaspäin. Joo, valitettavasti se on juuri näin. Ainoa, mikä meitä tässä vähän lohduttaa, että se on kansainvälinen ilmiö matematiikan ja luonnontieteiden osalta, mutta ei se tietysti tätä koko asiaa ratkaisi. Leena. Joo, tähän voi jatkaa, että se on myös meillä ruotsinkielisten ongelma ilmeisesti, että se on ollut viime aikoina otsikoissa, että ruotsinkielisistä kouluista on tapahtunut tätä valitettava ilmiö. Mutta se, mitä piti sanomani, niin juuri näin, että meillähän on nyt mahdollista, ja jotkut koulut ja kunnat toteuttaa sitä, että ihan tavallisessa koulussa, tavallisen opetuksen yhteydessä tavallaan ryhmitellään sitä luokkaa sillä tavalla, että siellä on ne oppilaat, jotka vaikka matematiikassa ovat parempia, pärjäävät paremmin, haluavat tehdä vähän ripeämpään tahtiin, että he opiskelevat ikään kuin yhdessä ja sitten on muut oppilaat. Ja jos sitten käy niin, että sitten se paremmassa ryhmässä olleella ikään kuin rupeaa tökkimään, niin hän sitten joustavasti siirtyy toiseen ryhmään tai päinvastoin. Ja näin se, tätä pitää tukea ja käyttää, että mahdollisuudet siihen on, mutta ehkä me ollaan sitten taas niiden euroresurssien kanssa nokatusten, kun tämä ei toteudu. Olisiko meillä yleisöstä kysymyksiä tässä kohtaa? Täällä on. Anja Lahdelma. Mä olisin sitä, että Turussa on koulussa tehty ala-asteella niin, että kun oppilas on ollut hyvä matematiikassa, niin hän on päässyt niin kuin apuopettajaksi. Että niin kuin saanut opettaa näitä heikompia. Et kun hän on hirveän vilkas, niin ei hän ehtinyt mitään muuta tekemään.
No mä vastaisin tästä, anteeksi nyt on vähän liikaa äänessä, mutta tähän kysymykseen, että se on semmoinen, mitä ollaan yritetty edistää nyt muissakin asioissa. Esimerkiksi tietotekniikan kohdalla siellä on niin valtavan taitavia oppilaita luokassa, niin, jotka pystyy toimimaan apuopettajina muille matematiikassa, vieraissa kielissä, luonnontieteissä. On sellaisia, jotka on erityisesti harrastaneet jotakin. Et siinä pitäisi olla niin kuin paljon joustavampia näiden pedagogisten menetelmien. Joo, lapset on tosi mahtavia opettamaan toisilleen, että semmoinen usein semmoinen, mitä opettaja ei tullut edes ajatelleeksi, niin toinen lapsi osaa yksinkertaistaa jonkun asian. Mä käytän sitä paljonkin, että kerro vieruskaverille, miten sä ton opit tai hoksasit. Ja meillä paljon lapset kertoo ääneen muutenkin oppilaat, että miten ymmärsin tämän asian. He käyttää sellaisia kielikuvia, että aikuinen ihminen vaan ihmettelee ja ihailee. Mä voisin tuohon sanoa vielä semmoisen, tuli hyvin voimakas tämmöinen mieleyhtymä itse asiassa omasta nuoruudesta kanssa. Eli se, että kun sä jollekin toiselle opetat sen asian, niin sä joudut sen jäsentämään itse mielessä sillä lailla, että sä muistat ja osaat sen itsekin paremmin. Et tuo on tosi hyvä juttu. Ja saanko tähän vielä sanoa, että aika paljon käytetään siis, esimerkiksi kuulin, että Hämeenlinnassa on sitten taas, tämä ei ole niin kuin saman luokan sisällä, mutta siellä luonnontiede- ja matematiikkakerhoja ja tunteja ja tuokioita järjestää yläkoululaiset alakoululaisille ja lukiolaiset yläkoululaisille ja näin. Että kyllä semmoista niin kuin eriyttämistä on lasten kesken. Kiitos. Kari Lumikero, NTV. Iltapäivää. Mulla on vähän ruotsalainen näkökulma tähän kouluun siinä mielessä, että työskentelen Ruotsin maalla ja olen jonkin verran ammattini puolesta joutunut sitä seuraamaan. Ja kuten tiedämme, Ruotsissahan on vähän toisenlainen ongelma ilmeisesti kuin Suomessa, ainakin paljon syvempi. Ja se liittyy siihen, että siellä on niin valtavasti syrjäytyneitä oppilaita sen takia, että he eivät virike ympäristönsä tai kielitaitonsa, esimerkiksi kielitaitonsa takia, pysty sellaisiin oppisuorituksiin kuin mitä vaadittaisiin. Ja nyt kun te puhutte täällä näistä lahjakkaista oppilaista, jotka mahdollisesti ovat syrjäytyneitä tai jotka syrjäytetään tässä oppimisprosessissa, niin kysyisin, kun en tiedä, että onko tilanne se, että tämä on se suurempi ongelma Suomen koulujärjestelmässä kuin se, että täällä ei pystytä antamaan tukea näille, sanotaan nyt, huonovirikkeisille oppilaille, jotka sitten, kuten Ruotsissa on todettu ihan tuoreissa tutkimuksissa, että kolmannes pojista joillakin alueilla saattaa lähteä peruskoulusta ilman, että he osaavat sen kuin lukea kuin kirjoittaa ja myöskin laskevat huonosti. Eli kumpi on suurempi ongelma? Se, että Suomessa, että lahjakkaat oppilaat eivät saa sitä tarvitsemansa tukea tässä opetusmetodissa, vai se, että nämä sitten, jotka ylipäätään eivät välttämättä haluakaan käydä koko koulua, eivätkä halua oppia yhtään mitään, ja ne sitten syrjäytyvät sekä yhteiskunnasta että työelämästä. Jonna. Joo, kun mä näin tämän keskustelun otsikon, että lahjakas lapsi syrjäytynyt vai syrjäytetty, niin mä provosoiduin siitä kyllä hyvin vahvasti. Mä en tällaista termiä käyttäisi, koska syrjäytymisvaarassa olevia lapsia meillä koulussa on, jotka tulee semmoisesta sosioekonomisesta taustasta, että ihan oikeasti aidosti ollaan huolissaan siitä heidän elämässä pärjäämisestä. Nyt ollaan puhumassa lahjakkuudesta ja siitä. Tässä voisi sitten toisen tunnin puhua siitä, että minkälaisten ongelmien kanssa painitaan sitten siellä toisessa ääripäässä. Ja mä toin tämän saman myöskin ensimmäisessä puheenvuorossani esille, että tämä nyt ei ole se suurin ongelma suomalaisessa koulussa, tämä lahjakkainen. Että tämä tilaisuuden otsikko, lahjakas lapsi syrjäytynyt vai syrjäytetty, niin se on ikään kuin väärin kysytty. Mutta ihan kiinnostava teema sinänsä. Joo, tähän ehkä voisi sanoa, että kun tässä puhuttiin, kun meillä Antti täällä Mensan edustaja ja täällä Mensankin agendalla tämä lahjakkaat lapset, niin älykkyyshän on tutkimusten mukaan lahjakkuuden mahdollista, ja et se ei korreloi suoraan tietystikään keskenään. Mensan parissa kansainvälisesti on tehty tutkimuksia nimenomaan tästä syrjäytymisestä, ja aika moni mensalainen on ollut syrjäytynyt lapsena ja heillä on ollut joku lahjakkuuden. Et siinä on pieni totuus kuitenkin taustalla tuossa otsikossa. Toki se on provosoivasti valittu, että saadaan kaikki ihmiset paikalle tänne. Onnistuttukin ihan hyvin. Niin, Erno, vastaisitko sä tuohon Karin kysymykseen? Mikä sinne ei kuulu, että ota vielä. Miten laaja tämä syrjäytyminen
Anteeksi, kysyin siis sitä, että miten laaja tämä syrjäytymisen ongelma ja siis tosiaan sellaisen syrjäytymisen ongelma, joka johtaa siihen, että nämä nuoret ajautuu yhteiskunnan ulkopuolelle ja pysyvästi pois esimerkiksi työelämästä. Miten laaja se on Suomessa? Ruotsista mä tiedän jotain. Joo. No kyllä se Suomessakin on erittäin suuri. Se sijoittuu nimenomaan siihen peruskoulun yläluokkien loppuvaiheeseen, siis peruskoulun loppuun. Ja siinä on vähän vaihtelevasti, mutta nimenomaan poikien keskuudessa se on lähes 10%, jotka ovat syrjäytymisen riskissä. Kaikilla se ei sitten toteudu tietenkään, mutta siis se on aika korkea kyllä. Ja se on kaikkialla maailmassa hyvin korkea. Leena. Joo, kiitos. Joo, juuri näin. Että tietysti se on se iso huolenaihe, mikä tällä hetkellä on ja joka vie paljon huomiota. Se vie huomiota keskustelulta, se vie koulussa paljon huomiota. Juuri niin kuin ollaan todettu monen kertaan tässä, niin se vie sitä aikaa siitä opettajalta, juuri ne lapset, jotka on siinä vaarassa syrjäytyä ja siinä. Ja tietysti tämä kehitys alkaa jo helposti siellä päiväkoti-iässä ja se tunnistetaan jo neuvolassa. Ja silloin on kai todettu, että onko se yläasteen 6. luokka vai 7. Että viimeistään silloin pitää pystyä puuttumaan sen lapsen niihin ongelmiin ja siihen. On se sitten siellä kotona se sosioekonominen tausta niin sanotusti. On ne ongelmat kotona tai missä ovat, mutta et silloin pitäisi pystyä auttamaan sitä lasta. Ja se on ehdottoman tärkeää, jolloin sitten ei myöhemmällä iällä ei jouduta resurssoimaan tätä niin sanottua etsivää nuorisotyötä, johon tällä hetkellä laitetaan paljon sellaista rahaa, joka minun mielestäni pitäisi ehdottomasti ennaltaehkäisevään työhön resurssoida. Ja koulu on se paikka ja silloin mä katson aika pitkälti tämmöiseen oppilaan ohjaukseen. Ja me eduskunta sai nyt just tuossa taukoa ennen saatiin hallituksen esitys koskien tämän lainsäädännön uudistamista ja se työ alkaa meillä syksyllä, että oppilaan ohjauksen, mä en muista nyt ihan tarkkaa lain otsikkoa, mutta tähän mun mielestä pitäisi kiinnittää huomiota ja sen pitäisi alkaa jo aikaisemmin, että meillä on opinnonohjaajat jo aikaisemmin, sen lapsen, kohtaa sen lapsen, on hän sitten lahjakas tai lahjaton, että pystyisi niin kuin jo silloin kartoittamaan sitä lapsen tilannetta. Ei ole lahjattomia lapsia. No ei, mutta tämä nyt oli tämmöistä retoriikkaa tässä kohdassa sopivasti. Tietysti jokainen lapsi on lahjakas omalla tavallaan, mutta et kuitenkin, että vaikka olisi sitten syrjäytymisvaarassa ja ne ongelmat siellä kotona mahdollisesti, että nähtäisiin se laajemmin tämä asia, niin silloin meidän ei tarvitsisi myöskään laittaa niitä miljoonia välttämättä siihen etsivään nuorisotyöhön, jota tällä hetkellä tehdään, kun ollaan jo auttamatta myöhässä. Ja mä kyllä komppaisin tuota asiaa nyt kovasti, koska meillä on sitten löydetty erittäin tehokkaita keinoja vielä siis niidenkin oppilaiden auttamiseen, joilla on täydellisesti mennyt motivaatio, jotka koko ajan siis jättäytyy pois koulusta ja linssaa eikä niinku suostu opiskelemaan tavanomaisessa koulussa yhtään mitään. On erilaisia niin sanottuja pajakoulumalleja ja muita, joita nyt on kehitetty, jotka toimii tavattoman hyvin, tuo ihan toisenlaisen ympäristön oppilaille, mutta kuitenkin sitten pikkuhiljaa myöskin nämä tavanomaisen koulun sisällöt siellä tulee toteutetuksi. Niitä käytetään nyt tavattoman vähän siihen nähden, kuinka suuri se ongelma on ja kuinka tehokkaita nämä mallit on. Ne niin poikkeaa tavanomaista koulusta täydellisesti ja nimenomaan siellä peruskoulun viimeisten luokkien aikana se olisi sellainen ratkaisu. Okay. Saanko jatkaa vielä ihan lyhyesti, vaan no, haluan nostaa vielä tämän työssäoppimisen ja oppisopimuskoulutuksen. Että se mihin pitäisi pystyä kehittämään sellaiseksi, joka palvelee myös nuoria. Nythän se on pääsääntöisesti toimii niin kuin aikuisopiskelussa, mutta se pitäisi saada palvelemaan myös nuoria, että he pääsisivät jo heti sitten koulun jälkeen heti niin kuin työelämään mukaan, oppimaan sitä kautta itselleen sen ammatin. Palataan vielä tuohon, kun puhuttiin aikaisemmin, että suomalaiset ei oikein osaa kehua itseään ainakaan täällä länsirannikolla. Ja, toisaalta kun puhutaan lahjakkaista lapsista, niin kyllä se meidän yhteiskunnassa jotenkin suositeltavaa on sanoa, että mun poika on hyvä jääkiekkopelaaja tai mun tyttö soittaa hyvin pianoa. Mutta sitten kun tullaan näihin kognitiivisiin asioihin, että mun poika on hyvä matematiikassa tai mun tyttö osaa käyttää kieltä hyvin tai on kekseliäs, niin
sitten alkaa tulla vähän ongelmia, koska muut katsoo vähän, että nyt vähän rehennellään. Että, mutta se ei ole rehentelyä, jos jääkiekkoa pelaa hyvin tai soittaa pianoa hyvin. Mutta Peter aina sanoo joka paikassa, että niin kuin tänäänkin huomenta Suomessa, että me pitää olla maailman parhaita, meidän pitää olla maailman parhaita. Että, olisiko se sitten se, että sanoo, että meidän lapsi on matematiikassa maailman paras? Olisiko se se ratkaisu? No, en mä tiedä, ei pelkästään matematiikassa, mutta kyllä siis tämä niinku liittyy just tähän niinku rohkeuteen ja tähän, että uskalletaan olla erilaisia. Ja mun mielestä just tämä, että se lahjakkuus voi olla just sitä matikkaa tai ihan mitä vaan, mutta just tämä, että se on ihan ok ja sehän on niinku just, että se on erilaisuutta, että jos sä oot lahjakkaampi jossain kuin joku muu, niin se on ihan ok ja mun mielestä se on et enemmän, ja tämä on niinku periaatteessa niinku, siis ihan yhteiskuntalaajuus, ei pelkästään niinku lapset, koulu ja näin, mutta ihan vaan pitää suvaita sitä erilaisuutta. Ja olkoon sitten lahjakkuutta tai mitä vaan, mutta siitä se niinku mun mielestä lähtee, että et uskalletaan niinku kurkottaa sinne kuuhun ja päädytään sinne tähtiin, niin se on ihan ok. Ja se on mun mielestä ehkä enemmän ongelma niinku Suomessa, että ei saisi olla liian hyvä. Ja just tulee helposti niinku tällaista, että hei, kuka sä kuvittelet olevas ja niin edelleen. Että päästäisiin niinku pois tällaisista ihme niinku, päähäpinttymistä ja varsinkin just niinku nämä sanonnat, mitä nyt olisi tullut aikaisemmin jo todettu, niin unohdetaan ne jo ja kehitetään parempia, koska nämä on niinku jostain sieltä agraariajoilta ehkä ollut hyvä, en tiedä, mutta siis nykypäivänä ne ei toimi. No me odotetaan, että Peter keksii ensimmäisenä ja katsotaan, jääkö se eloon. Eiköhän täältä pese. No mitäs henkilökohtaisia kokemuksia onko teillä lapsuudesta, kun puhutaan lahjakkuuksista ja muista, niin Antti voisi aloittaa. Joo, tässä on nyt tullut kaikenlaisia keskusteluja tänään ja itse kun toimin tuossa tietotekniikkapuolella, niin nostasin siitä oman esimerkkini, eli ihan ennen kouluikää, 2 vuotta vanhempi isosisko ja hän kun kotona teki koulutehtäviä, niin minä olin tavattoman kiinnostunut ja siinä sitten katselin vierestä ja opein sitten tietysti siinä lukeen, kirjoittaa, laskemaan ja muuta ja meillä sitten hankittiin ensimmäinen tämmöinen niin sanottu tietokone, se on semmoinen Basic 2000, jolla piti siis kirjoittaa, ohjelmoida kaikki pelit. Siinä ei ollut mitään valmiina niin kuin nykypäivänä, että laitat vaan koneen päälle. Ja siinä sitten, että nämä liittyy nyt 2 asiaa yhteen, eli mä olin alakoulun ensimmäisen ja toisen luokan tämmöisessä hyvin pienessä koulussa, Kartanon Viipalekoulussa, missä oli 1 ykkösluokka ja 1 kakkosluokka. Ja siellä oli niin pieni luokkakoko, siellä sai hyvin tukea, lisätehtäviä ja näin. Mutta toki he ei nyt tietotekniikkaa sitten osanneet siellä. Ja meillä ei myöskään vanhemmat sitä osanneet, mutta sattui niin iloisesti, että mulla on kummisetä Helsingissä, joka osasi Basic-ohjelmointikieltä. Ja mä eilen illalla kaivoin kirjeet, mitä mä oon kirjoiteltu silloin. Hän on opettanut mulle Basic-syntaksia ja loogisia operaattoreita. Ja sitten mä oon kirjoittanut sille koodia kirjapaperille ja lähettänyt hänelle. Ja sitten hän on lähettänyt vastaukset sitten korjattuna mulle. Ja se oli hieno, eli löytyi se tuki. Toki se ei ollut koulussa silloin, mutta siitähän se lähti sitten, kun oli itsellä kiinnostus. Eli se on 2 asiaa, pitää olla kyky ja motivaatio. Jos toinen niistä puuttuu, niin hommahan ei silloin toimi. Eli nyt just se, että jos lapsia löytyy, jolla on kyky ja motivaatio, niin niille pitäisi tarjota tukea kehittyä sillä alueella. Niin tästä päästään oikeastaan pitkä hyppy sitten siihen, kun varsinaisesti tuli ATK:ta koulussa, eli yläasteella. Niin siinä vaiheessahan tietysti sitten, kun lähtökohtaisesti oli pätevämpi kuin opettaja siinä hommassa, niin muthan vapautettiin sieltä ja mä olin sitten vahtimestarin kanssa puhdistamassa lukoista purkkia sillä aikaa, kun muut teki niitä ATK-juttuja. Että ei kauheasti tullut tukia sitten siinä vaiheessa. Tämmöisen esimerkin ajattelin nostaa. Leena. Ehkä nyt omia lahjakkuus. Tällaisia tarinoita ei hirveästi ole, vai mitä äiti, olinko lahjakas lapsi, en tiedä. Mutta sellainen on lähipiirissä, tuttava perheessä, tämmöinen varhaisteini poika, muutti vanhempiensa kanssa Saksaan
työn, vanhempien työn takia ja tota, siellä sitten meni tovi, poika kävi koulua siellä ja koulusta soitettiin äidille ja kysyttiin, että, niin, että tiedättekö, että lapsenne on erittäin lahjakas musiikissa. Äiti oli ihan äimistynyt, että eipä ole juuri tullut kotona havaittua ja sanoivat, että hankkikaa tälle pojalle joku soitin. Tai soitin. Hän on, että mikä soitin, että minkälainen soitin se pitää olla. Ihan mikä vaan. Kaikki käy. Ja sillä tota, seurauksella pojalle hankittiin sitten jokin soitin. En nyt muista mikä se oli, mutta tänä päivänä hän soittaa pienoa, hän soittaa mitä vaan omaksi ilokseen. Siitä ei koskaan tullut sitten sen enempää hänelle ainakaan tässä vaiheessa. Hän on nyt tämmöinen nuori aikuinen, niin tota, uraa, mutta poika soittaa ihan loistavasti korvakuulolta ja vaikka mitä. Että semmoinen lahjakkuus. Mitäs Peter? Mulla ei ole oikeastaan kovasti mitään tarinoita tähän liittyen. Et ei ole oikeastaan ikinä kokenut olevani mitenkään erityisen lahjakas. Ja mun mielestä se on oikeastaan sellainen, että ekaluokalla koulussa niin huomasi, että sattuu olemaan paras keskiarvo silloin kaikista. Ja ei sitä niin kuin silleen mitenkään tiedostanut ja pärjäsi ihan hyvin aina koulussa. Ei siinä mitään. Mutta ehkä tähän niin kuin sellainen, että ei mitenkään erityisesti niin kuin kannustettu mihinkään ja näin, että se on mielestäni aika paljon niin kuin sitten itsestä lähti niin kuin tällainen, että on tiettyä kunnianhimoa ja vähän ambitiotasoa nykyään niin näissä, että just tätä maailman paras linjalla. Että en mä tiedä, olisiko sitten ollut parempi, että olisi ollut enemmän niin kuin mahdollisuuksia niin kuin erilaistuu siinä, mutta en mä tiedä. Siis oikeastaan niin kun ajattelee niin kun tota peruskoulua ja tota, niin ihan jees. Ja Serno? Mä komppaan edellistä, että minulla ei mitään tämmöisiä erikoisia lahjakkuuksia ole ollut, mutta tota, se on niin kuin ihan semmoinen selvä muistikuva, että tota, niin kun pärjääminen erilaisissa asioissa on vaihdellut kovasti eri vaiheissa. Eli mulla on ollut kausia, jolloin on ollut äärimmäisen hyvä matematiikassa, kun mulla on sattunut kiinnostamaan se matematiikka. Tai olen ollut erityisen hyvin menestynyt historiassa, kun on kiinnostanut historiaa. Sitten taas se on jäänyt ja joku muu on tullut eteen. Ja tämä on nyt asia, jota me ollaan viime vuosina paljon tutkittu, semmoista niin kuin erityistä suuntautumista, että alkaa havaita ympäristössään niin kuin johonkin asiaan liittyviä kysymyksiä. Me ollaan itse tutkittu sitä erityisesti matematiikan alueella, sitä voidaan tutkia kielen oppimisen alueella ihan yhtä hyvin, tai siitä on esimerkkejä siitä, että kun alkaa kuulla, näkeä, havaita niin kuin esimerkkejä just siitä asiasta koko ajan ympärillään, jolloin se harjoitus, mitä jossain asiassa saa, tulee niin kuin moninkertaiseksi verrattuna siihen, että sitä harjoittelee vain silloin, kun sitä formaalisti opetetaan tai suorittaa jotakin tehtäviä. Esimerkiksi tämmöinen tendenssi kiinnittää spontaanisti huomiota lukumääriin pienillä lapsilla, niin se on osoittautunut nyt kaikkein vahvimmaksi ennustajaksi myöhemmälle matemaattisille suorituksille. Menee ohi kaikkien formaalisten, tämmöisten niin kuin ei-symbolisten älykkyystestien. No sen verran itse asiassa pitää vielä lisätä tuohon, että yksi niin kuin, minkä muistaa niin koulusta, että just ihan sikatärkeet, että on niin kuin innostunut siitä tekemisestä. Ja muista vaan, niin kuin, että pärjäsin ihan hyvin matikassa niin kuin noi ekat vuodet, ja se oli niin kuin tosi nastaa, tosi helppoa, hyvät opettajat. Ja sitten oli, muista oliko se jossain yläastevaiheessa, niin ei enää niin hyvä opettaja siinä, ja sitten ei vaan oikeastaan, ei pätkääkään kiinnostanut se matikka, ja sitten vaan päätin, että okei, katso niin kuin sit lukiossa, että satsaan kaikkea tähän muuhun, ja mulle riittää näkyä, että mä saan jonkun A tai B tuolla ylioppilaskirjoituksissa, että mä pääsen sitten kauppikseen ja näin, että laski sen niin kuin tarkkaan, ja just tämä, että jos jollei se tekeminen kiinnosta, miellytä, ja jos se opettaja niin kuin innostaa ja päinvastoin, niin se on mun mielestä, että ainakin sellaisesta niin kuin pitäisi päästä pois. Ja toi, että siinä taas tullaan niin kuin tähän niin kuin opettajan niin kuin ihan mielettömän tärkeäseen rooliin. Että opettajissa niin kuin on totta kai niin kuin mielettömästi eroja. Ja taas niin kuin pitää löytää niin kuin sellainen
kannustavuus ja pitää innostaa oppilaita tekemään. Ja mun mielestä tässä niin kun tullaan siihen, että yksi syy, minkä takia me pärjätään, jos katsotaan niin kun nyt Roviota ja Angry Birdsia, niin meillä on jengi, joka on ihan niin kun sairaan innostunut, ja sitten ne vielä niin kun kuvittelee, että ne osaa tehdä mitä vaan. Koska niille ei niin kun kukaan todistanut, että ei pysty. Ja mä aina, niin kun mä olin, tässä niin kun tähän liittyy vielä sellainen niin kun story, mitä just mä olin Kiinassa puhumassa niin kun paikallisella yliopistolla opiskelijoille ja vähän taas innostamassa. Ja sitten mä vaan kerroin, että tämähän on meille suomalaisille niin kuin tosi helppoa tämä, koska tehän varmaan tiedätte, että niin kuin just niin kuin meillä Roviollakin niin kaikki osaa kävellä veden päällä. Sitten nämä niin kuin katsoo siellä, että mitä. Että joo, että osaa kävellä veden päällä. Ja sitten on kerrannut jo, että ehkä johtuu siitä, että Suomessa on niin kuin aika kylmä talvella ja vesi on jäässä, niin se on aika helppoa. Mutta siis just tämä niin kuin oikeastaan se pointti, mitä mä aina sanon meillä, että meillä on oikeasti jengi, joka kuvittelee, että ne osaa kävellä veden päälle, koska ei ole todistettu, ettei osaa. Ja tämä on niin kuin mun mielestä ehkä sellainen, mitä niin kuin taas tähän koulumaailmaan myös, että lapset käyttäytyy just näin, että nehän kuvittelee, että ne osaa tehdä mitä vaan. Niin ei oteta sitä luuloa pois. Vaan se on ihan hyvä, jos ne kuvittelee vielä aikuisenakin, että ne pystyy tekemään mitä vaan. Johanna. Mä kuuntelin tässä ihan pakko sanoa sivuhuomautuksena, että tässä kolme edellistä aloitti, että ei mulla mitään erityislahjakkuutta, että me ollaan Suomessa täällä. Jos mä aloitan sitten, vaikka mä oon tässä se tavallinen luokanopettaja, niin kyllä mulla on ollut jonkunlaista lahjakkuutta koulussa. Mä oon kokenut jollain lailla jotain ulkopuolisuutta ja erilaisuutta kuitenkin aina koulumaailmassa. Mä en oo ajatellut, että koulun pitäisi tehdä sille jotakin. Sitten mä siirryin erityislukioon aikanaan ja huomasin, että okei, täällä on mun kaltaisia ihmisiä. Ja se oli ihan hyvä siinä kohtaa. En ajattele, että peruskoulussa mun olisi kannattanut välttämättä lähteä erikoistumaan mihinkään. Ja mun koulumenestys oli hyvä. Ja opettajat sitten lukion lopussa, kun opot ja muut kyseli, että mihinkäs suuntaat, ja mulla oli koko ajan selvä, että mä haluan opettajaksi. Älä hyvä tyttö hukkaa noita lahjoja, läheksä opettajaksi. Sä pääsisit ihan mihin vaan, ja sä oot niin hyvä, ja sä oot paras, ja näin. Että mulle on sanottu suurin piirtein, että kävele vetten päällä. Että siinä pitää olla kyky ja motivaatio. Mä halusin opettajaksi, ja mä menin sinne, mihin mä olin päättänyt mennä, ja mä viihdyn työssäni, tykkään ihan hirveästi siitä, ja täällä puhutaan ihan tärkeistä asioista. No vieläkö sä uskot, että sä pystyt kävelemään veden päällä? Talvisin, jopa hiihtämään. Okei, hyvä. Meillä on vielä 7 minuuttia aikaa, ja tähän seuraavaan niin minuutin kommentit jokaiselta. Eli me ollaan puhuttu tässä ja tiedetään, että me PISA-testeissä pärjätään, oliko se nyt 15-vuotiaita mitataan, PISA-testeissä ja jotkut väittää, että me pärjätään sen tähden, kun meidän huonoimmat on keskimäärin parempia kuin muiden maiden. Vai onko se niin, että meidän parhaat on keskimäärin parempia vai mitä se sitten mittaakaan. Mutta sitten kun mennään vähän vanhempiin ja mitataan erityisesti jotakin asiaa, vaikka nyt matematiikkaa tai muuta, niin siinä kohtaa me vähän tiputaan. Halutaanko tästä minuutin kommentti tästä PISA-jutusta, kun siihen on aikaisemmin viitattu? Silloin kun sun kanssa keskustelin ennen tätä joskus, niin sä sanoit, että PISA-testi testaa vaan keskinkertaisuutta. Ja se kuulosti sun suusta vähän siltä, että se ei ole oikein mitään. Ja mä ajattelen niin, että tavallisuus ei ole yhtään huono asia. Että jollain lailla siitä voi löytyä ihan hyvä elämä tavallisesta ihmisestä. Ei huippulahjakkuuksia tarvi aina mitata. Mutta PISA-testi mittaa tiettyjä asioita ja tiettyjä tuloksia, me voidaan niistä olla ihan ylpeitä. Mä haluan siihen tavallisuuteen sanoa, että Jari Sinkkosen kuulin jossakin sanovan, että loiston vastakohta ei ole tavallisuus, vaan tyhjyys. Ja musta se oli hirveän hyvin sanottu. Meillähän on tietysti hyvä, että me pärjätään PISA-testeissä, koska siihen aina viitataan. Ja Roviokin myy jotakin sen perusteella ja niin edelleen. Haluaisitko kommentoida sitä? No en mun mielestä oikeastaan mitä aikaisemminkin tuossa, että joo, ihan tosi hyvä, että me pärjätään PISA-testeissä ja voidaan sitä hehkuttaa tuolla maailmalla, mutta ei se riitä. Että kyllä meidän niin kuin pitää olla koko ajan huolissa, että pärjätäänkö me vielä niin kuin vuoden, kahden, kolmen päästä niin kuin näissä PISA-testeissä. Ja
mä en ole niin kuin niinkään varma, että me pärjätään kaikissa noissa. Et kyllä meidän pitää koko ajan kehittää ja tehdä niin kuin paljon paremmin. Et ei voi olla niin kuin, ei voi olla tyytyväinen niin kuin tähän. Et se, totta kai se on hyvä, että pärjätään, mutta ei se riitä. Komppaisin Petteriä tuossa, eli niin kuin sanoit aikaisemmin, että ei jäädä tulee makaamaan. Ja just se, että no nyt tämän vuoden lopulla tulee tuoreimmat tulokset vasta, mutta tosiaan 3 edellistä mittausta ja kärkipäässä kuitenkin ollaan oltu, niin mun mielestä, niin kuin mä sanoin tuossa alussa, niin se mahdollistaa sen, että nyt pitää lähteä rohkeasti kehittämään sille seuraavalle tasolle tätä systeemiä. Et nyt ollaan saavutettu se lakipiste ja nyt ei tästä voi joutuuko alaspäin, jos ei tehdä mitään. Joo, kiitos. Yksi suhteellisen menestynyt ulkomailla ja Suomessa menestynyt jääkiekkoilija kerran totesi, että kehitys loppuu tyytyväisyyteen ja siinä mielessä niin PISA minun mielestäni kyllä koskee ihan samaa asiaa, että jos me ollaan kauhean tyytyväisiä koko ajan siihen, niin se kehitys loppuu, että meidän pitää komppaan edellisiä siinä, että pitää kehittää tätä omaa systeemiä ja olla. Ja yksi syy siihen, minkä takia siellä Etelä-Koreassa kävimme, niin meitä harmitti se, että Korea on mennyt ohi Suomen nimenomaan PISA-tutkimuksessa. Halusimme lähteä katsomaan, mitä asioita täällä tehdään paremmin. Toki varmaan vastauksia olisi löytynyt lähempääkin, mutta... No Erno, te olette tehneet kuitenkin vuosien varrella hyvää työtä kasvatustieteellisessä tiedekunnassa ja kouluttanut meille hyviä opettajia, koska se on tietysti se tulos sitten, se PISA-testit siinä. Mutta mitä jatkossa tapahtuu? Tuo jatko on tärkeä kysymys sen vuoksi, että vähän vaikuttaa Suomessa siltä, että nyt on todella tuuduttauduttu tähän hyvän PISA menestykseen ja todettu, että koulu ei enää tarvitse mitään huomiota, ei tarvitse resursseja, ei tarvitse muuta. Ja se on vaarallinen tie. Meillä on nyt jo näkyvissä, että meillä on kasautuvia ongelmia suomalaisessa koululaitoksessa. Kun taas sitten monessa muussa maassa, esimerkiksi Saksassa, jossa koettiin ensimmäisten PISA-tulosten jälkeen niin sanottu PISA-shokki, sieltä tuli kymmenittäin tai sadoittain PISA-seurueita Suomeen, mäkin olen niitä kymmenittäin ottanut vastaan. Ja siellä on myöskin aidosti tehty erittäin paljon koulun kehittämiseksi ja se näkyy jo tuloksissa. Eli en mä tiedä, tarvitsis meidän tässä varsinaisessa kansainvälisessä kilpailussa tai nostaa se liian korkealle, mutta se koulun kehittäminen meidän omista lähtökohdista, niin sitä ei saa kyllä missään vaiheessa unohtaa. Ja mun mielestä tämä on niin kuin tosi hyvä, että käydään Koreassa ja mun mielestä pitää käydä kaikissa niin kuin näissä mestoissa, jotka pärjää hyvin PISAssa. Ja sitten katsoa niin kuin mahdollisimman laajasti, että kyllähän me ollaan niin kuin pieni maa, meidän pitää oppia muilta. Ja siinä me ollaan aina oltu hyviä ja sitten just, että käydään katsomassa kaikki ne, jotka niin kuin tällä hetkellä pärjää paremmin kuin me ja sitten seuraavalla kerralla pärjätään paremmin. Mutta Korea on tosi mielenkiintoinen markkina ja siellä niin kuin tehdään paljon juttuja, mutta se mikä on niin kuin tärkeä myös niin kuin just tässä, että mitä ei saisi mun mielestä unohtaa, jos katsotaan niin kuin just tätä Suomen koulutusjärjestelmää, peruskoulua ja sitten katsotaan vaikka Koreaa tai Kiinaa ja katsotaan niin kuin sitten, että muistetaan myös se, että tavallaan tämä, kun aina puhutaan niin kuin työelämässä tällaista niin kuin work-life balance, niin se mikä mun mielestä on niin kuin aivan mahtava Suomessa, kun nyt on tullut käyty muutamassa kiinalaiskoulussa katsomassa, niin lapset menee joskus 6-7 aikaa aamulla sinne kouluun ja sitten ne on siellä 6-7 illalla, sitten ne tulee tekemään vielä läksyjä, sitten nukkuu muutama hassutunnin ja sitten ne toistaa tätä, ei 5 kertaa viikossa, vaan 7 kertaa viikossa, koska viikonloppuisin on vielä lisäkoulutusta, että ne pärjää tässä gaakaossa, eli niiden ylioppilaskirjoituksessa, joka ratkaisee niiden tavallaan loppuelämät. Jollet sä pärjää siinä, niin sitten et pärjää. Ja toi, et kyllä meillä on niinku, siinä mielessä niinku pitää sanoa, että meillä on ihan sairaan hyvin asiat, että lapsilla on se koulu, mutta niillä on myös muu elämä. Ja se on niinku sellainen, että sitä ei pysty mittaamaan kovin hyvin. Meidän pitää olla niinku tosi tyytyväisiä siihen, että meillä on tosi kovat tulokset PISA-tutkimuksissa ja sitten lapset on kuitenkin aika vähän aikaa siitä päivästä siellä koulussa. Niin se on niinku ihan mielettömän hyvä juttu. Selvä, kiitokset. Tästä voisi vetää pari asiaa johtopäätöksenä. Ensinnäkin se, että me tarvittaisiin ne kerhot takaisin. Se on ehkä sellainen hyvä työkalu, joka on aikaisemmin ollut. Se on yksi ja sitten on vielä, että jotenkin pohdittaisiin eikä jäätä sitten makaamaan ja oltaisiin tyytyväisiä, vaan jotenkin yritettäisiin vielä uudistaa. Se menee varmaan sitten, kun nyt on uudistettu, niin se menee 10-20 vuoden päähän ehkä sitten. Johanna.
Saanko mä lähettää eduskuntaan terveisiä ja toiveita? Ehdottomasti, kiitoksia. Siis lakisääteiset maksimiryhmäkoot takaisin. Se on opettajien ensisijainen toive. Silloin pystyisi jokainen edes jollain tasolla yrittämään sitä tavoitetta kurkotella. Kiitoksia. Joo, mulla itselläni ei oikeasti niin kuin vahvaa kantaa tähän ole. Mä tiedän, sitä ollaan kahtaa mieltä. Mutta kyllä se tietysti ehdottomasti on, se ryhmäkoot on aika moneen asiaan olisi ratkaisu. Antti. Joo, eli viimeinen loppukommentti meikäläiseltä. Niin tosiaan nyt on aika koulukeskeinen keskustelu ollut ja haluaisin nostaa esille sen, että kun te näette omia tai sukulaislapsia tai tuttavia lapsia, jotka on selvästi lahjakkaita, eli saa välttämättä sitä stimulaatiota siihen asiassa kehittymiseen. Ja jos te pystytte auttamaan, niin olkaa rohkeita. Ja toinen asia se, että jos tästä haluatte jatkaa keskustelua, niin meillä on Facebook-ryhmä Lahjakkaat lapset. Tulkaa sinne ihmeessä. Selvä. Luen täältä vielä. Mietittiin alussa, että mitä se lahjakkuus tarkoittaa. Se tarkoitti sitä, että hämmästyttää toistuvasti. Tässä on tutkimuksen mukaan lahjakkaan lapsen tyypillisiä persoonallisuuspiirteitä. Eli niitä on herkkyys, tunteellisuus, huumorintaju ja halu ymmärtää. Hän kyselee, kyseenalaistaa ja haluaa kokeilla itse. Hänellä on myös käsitys siitä, miten asioiden pitäisi mennä ja miten niiden ei pitäisi mennä. Siksi he saattavat olla haastavia vanhemmille ja opettajille ja myöhemmin työkavereille ja puolisoille. Kiitos keskustelijoille. Annetaan aplodit. Kiitos. Kiitos. Ja kiitokset yleisölle, ja Suomi Areena jatkuu sitten täällä ja muualla. Käykää kuuntelemassa.